Seuraavan biisivalintaan minä en ainakaan allekirjoita, mutta ehkä Kotkas olla eri mieltä. Janne Kiiski! Sukupolvessa Jarkko Uutela. Samalle levylle teillä oli pitkäpiimäisiä biisejä. Seuraava kaveri pisti takan uusiksi kokonaan tuossa niin uusiksi, ettei kerennyt edes tuohon vihkoon, kun siellä lukee paras saavutus. Mä vähän veikkaan, että paras saavutus vaihtui viime lauantaina. Jaakko Kiiski! Seuraava kaveri taisi voittaa Euroopan
ihmiset jonottavat päästäkseen kirjaamaan tämän miehen krikettimatsia. Petri Korte! Sari Veli Tuomas Hynynen. Niitä harvoja ysimiehiä Ville Petäjämäki. Valinnut kerhonsa oikein, koska syö kuulemma kaiken muun paitsi vihreän, ainakin ton rihon mukaan, Anssi Mantonen. Maailman paras rahalainen darts-kulluttaja, Teuvo Haverinen. Pikkutytöstä tulee aikuinen Alisa Koskivirta. Pojasta kolme paranee, mutta se vaatii aika kovia suorituksia. Joen